Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on varmaan teistä useatkin jossain vaiheessa kuullut tästä Kalle Lehmuksesta. Tämmöisestä SDP:n puoluesihteeristä, joka yllättäen siellä jatkosodassa ja nousi Mannerheimin luottohenkilöksi, tiedusteluosaston päälliköksi. Kapteenista hän nousi majuriksi ja myöhemmin hänestä tuli sitten eversti. Ja hän oli Kekkosen luottomies ja sitten hän oli puolustusministeriön kansliapäällikkö. Ja sitten yllättäen hän joutui oikeudenkäyntiin ja hän menetti sekä palkkansa että eläkkeensä ja oikeastaan kaiken sellaisen maineensa ja kunniansa. Ja kysymys oli siis siitä, että tämä Kalle Lehmus, hän toimi tietysti hyvin arkoina aikoina ja teki hyvin arkoja asioita. Hän oli siis propagandaosaston johtaja pääesikunnassa. Mannerheim erityisesti luotti häneen ja hän toimi myöskin tietysti Väinö Tanneriin eli sosiaalidemokraattiaan ja työväenliikkeeseen niin kuin yhdyshenkilönä. Sen takia Mannerheim erityisesti halusi käyttää häntä ja hänestä tuli luottohenkilö, koska Mannerheim oli sitä mieltä, että hänen tärkeä tehtävänsä oli tämän toisen maailmansodan johtamisessa saada työväenliikkeen tuki tälle toiminnalle, mitä maan puolustaminen vaati. Ja Kalle Lehmus oli keskeinen vaikuttaja, että se onnistui. Se asia, mikä sitten tulee semmoisia mielenkiintoisia asioita, oli, että toimiessaan tämmöisenä Kekkosen luottohenkilönä, Kekkonen antoi Kalle Lehmukselle tehtäväksi, joka siis liittyy nyt tähän meidän NATO-hommaankin. Silloin ei vielä NATOon liittymisestä toki ollut puhettakaan, mutta kuitenkin niin silloin tämä Pariisin rauhansopimus ja YYA-sopimus, ne vaivasivat Kekkosta ja ne vaivasivat tätä Kalle Lehmusta ja tietysti monia muitakin johtavia poliitikkoja ja kenraaleja. Koska tämä Pariisin rauhansopimus uudessa YYA-sopimuksen kanssa antoi sellaisen tilanteen, jossa Suomi koki olevansa aika turvaton. Meillä on tämä merenkulku hyvin tärkeää, mutta se ei sallinut meille minkäänlaista sukellusveneitä. Ja sen takia tämä Kalle Lehmus laati tämmöisen salaisen muistion, jonka Kekkonen tavallaan tuki sitä ja hyväksyi sen. Ja se muistion ideana oli se, että Suomelle sallittaisiin, että Venäjä sallisi näitä sukellusveneitä ja sitten myöskin ydinaseen. Se oli se tämmöinen niin kuin turvallisuustekijä, koska silloin jo ymmärrettiin, että Suomen puolustuskyky, sitä ei ollut suurinkaan vahvistettu, vaan Suomi oli puolustuksellisesti aika heikossa asemassa toisen maailmansodan jäljiltä. Ei armeijaan oltu voitu satsata eikä tehdä niitä muutoksia, mitkä olisi olleet tarpeellisia esimerkiksi kylmän sodan aikana. Ja niin Kekkonen meni sitten salkussaan mukana tämmöinen sinne Kremliin mukanaan ehdotukset siitä, että Kremli hyväksyisi, että Neuvostoliitto hyväksyisi Suomeen ydinaseen tai tietysti myöhemmin aseita. Ja sitten, että näitä sukellusveneitä ja miinoja ja kaikkia muuta sitten vastoin sitä Pariisin rauhansopimusta. Ja tavallaan YYA-sopimushan oli siis siitä kysymys, että Suomi kautta Venäjää kohtaan ei voisi hyökätä. Niin olihan se loogista, olisi, että Suomella olisi omat sukellusvene joukkonsa ja sukellusveneensä, jolla he sitten voisivat torjua, ettei Venäjän tarvitse sitten ottaa niitä hyökkäyksiä ensimmäisenä vastaan. Niin ihan loogiseltahan se kuulostaa. Ja samoin, että Suomella olisi jo ydinase, eli olisiko sitten hankittu Venäjältä ehkä todennäköisesti, että Suomessa olisi tämmöinen ydinaseuskottavuus niin, että jos lännestä Saksa ja sen liittolaisten kanssa hyökätään Venäjää kohtaan, niin Suomi voisi olla torjumassa tätä hyökkäystä yhdessä
Neuvostoliiton kanssa. Mutta ei se mennyt silloin läpi, että ei Venäjän johto kuitenkaan suonut Suomelle ydinaseita, niin kuin se taas sitten monelle muulle sellaiselle maalle, jonka kanssa se meni pitemmälle kuin tämmöiseen YYA-sopimukseen. Eli esimerkiksi tosiaan Ukrainassahan oli huomattavat ydinasevarat, että jos, tai ydinaseiden huomattava määrä ydinaseita. Eli itse asiassa Ukraina oli pelkästään jo maana niin tietynlainen ydinase suurvalta. Mutta ne koodit niiden laukaisemiseen, ne oli siellä Moskovassa. Ja niin sitten siitä tehtiin se kompromissi, että Ukraina luovutti ne ydinaseet sinne Venäjälle tai Neuvostoliitolle ja sitten vasta lahjaksi sitten Ukraina sai sellaisen tilanteen, että se ikään kuin saisi jonkinlaisen itsenäisyyden. Tämmöisiä prosessejahan siellä silloin aikanaan käytiin ja niissä kun olisi oltu vähän viisaampia, sanotaan, että jälkiviisaus on paras viisaus, mutta kuitenkin niin meidän kannattaisi niin ottaa opiksi, kun jos me toimimme sillä tavalla, että me teemme samoja virheitä tai samantyyppisiä virheitä kerta toisensa jälkeen ja lyö sinne tavallaan päätä seinään, niin kyllähän se kipeätä tekee eikä siitä ole mitään hyötyä. Sen takia kannattaisi aina miettiä asioita myöskin siltä näkökulmalta. Kalle Lehmus sitten joutui oikeudenkäyntiprosesseihin ja hänet lopulta tuomittiinkin ja niin kuin kerroin, hänellä meni maine ja kaikki mahdolliset. Muodollisesti häntä syytettiin tämmöisestä veropetoksesta, eli hänen tilillään oli 40 miljoonaa muistaakseni markkaa, joka on siis ihan valtava raha, mutta hän ei ollut sitä itse käyttänyt, ei ollut voitu osoittaa, että hän olisi sitä mitenkään. Se oli vaan, ne olivat siis Suomelle annettuja, CIAkin oli varmasti mukana, mutta joka tapauksessa ehkä CIAlta ei tullut rahaa, mutta muuta tukea. Mutta siis niiden ideana oli se, että olisi olemassa varoja, joita voisi käyttää sitten, jos Suomi sotilaallisesti joutui hyökkäyksen kohteeksi. Ne oli joku kuitenkin tällaisia varoja, jotka oli tavallaan niin kuin uutta asekätkentää, mutta nyt taloudellista kätkentää. Ja epäiltiin, että silloinen Puolustusvoiman komentaja tai Heiskanen olisi tämän prosessin käynnyttänyt tätä Kalle Lehmusta vastaan. No, se on vaikea tietää tarkalleen, miten ne asiat sitten on mennyt, mutta tässä tulee sellainen asia mieleen, että tämä on vakava kysymys, jota yleensä ei kuulemma Suomessa saisi edes keskustella. Mulla on sanottu, että varoitettu, että eli Suomen oikeusjärjestelmän riippumattomuudesta, niin sitä ei saisi oikeastaan käsitellä, ystävät. Koska on monia viitteitä, ihan asiantuntijoiden viitteitä, professoria ja muiden, että eri historian vaiheessa Suomenkin oikeuslaitos on ollut tämmöisen eliitin vaikutukselle altis. Eli kun tietysti nämä korkeimmat oikeuden tuomarit ja muut, niin hän nimitetään tietysti poliitikkojen toimista, tasavallan presidentin ja muiden, niin on, ainakin voisi kuvitella, että heihin vaikka tasavallan presidentti tai korkeat poliitikot voisi jollain lailla vaikuttaa. Ja tätä ei haluta niin kuin missään tapauksessa käsitellä, koska se on aika pelottava asia ja se voi johtaa hyvin niin kuin ikäviin seurauksiin niille, jotka rupeaa niitä penkomaan. Tähän mennessä kaikki, jotka ovat näitä penkoneet, niin heille on tosiaan aika huonosti käynyt. Että tämä professori Aurejärvi, niin hän on ehkä harvoja, jotka jollain lailla hengissä selvinneet, tosin ei siis hän ole selvinnyt, hän kuoli sitten, mutta että häntä ei vielä keretty ihan sanotaanko murskaamaan, kun hän teki muutaman sellaisen kirjan oikeusmurhasta ja tämmöisestä. Mutta nämä on vaikeita kysymyksiä ja
silloin kun me mennään sinne vallan ytimeen ja sorkkimaan, niin se on aina vaarallista, koska eliitillä on valtaa. Sillä on aina ollut, ne eliitti on kavereita keskenänsä. Siis ne on yleensä parempia kavereita keskenään, siis se puoluepolitiikassa tosiaan se oman vaalipiirin ehdokas on se suurin mörkö ja vastustaja. Ja sitten kun virkoja jaetaan, niin se on se oman puolueen virkojen jakaja. Vaikka Sanna Marin tai joku muu, onko siellä Rinne Sanna Marin, kuka milloinkin mitäkin jakamassa, niin siinä käy kauhea taistelu, että ketkä pääsee ministeriksi, ketkä saa mitäkin etuja. Poliitikot on ihan häikäilemättömiä tässä oman edun tajoittelussa. Mutta sen sijaan sitten puolueiden välillä voi olla jopa jonkinlaista, tavallisesti jonkinlaista niin kuin yhteistyötä joidenkin ongelmien peittämiseksi ja toistensa suojelemiseksi. Ja tämä on niin kuin varmasti ollut historiassa hyvin yleistä. Mutta se on vaikea kysymys, että missä määrin meidän oikeusjärjestelmä ja muuhun voidaan vaikuttaa. Kun me ollaan ihmisiä, niin se olisi luonnollista, että kaikkeen voi vaikuttaa. Ja nämä on vaikeita kysymyksiä nimenomaan sitten siitä, että mikä tekisi oikeutta niille, jotka on joutunut tämmöisen väärämielisen kohtelun uhriksi. He suurin osahan tai ovat tällaiset aikanaan, kun näitä suuria juttuja on ollut, Venäjäkin on painostanut meitä tai Neuvostoliitto, niin niitä on iso joukko ihmisiä, jotka on menettänyt maineensa, kunniansa ja kaiken sellaisen. Ja ne todisteet on olleet hyvin hataria heitä vastaan. Ja muistamme meidän sotasyyllisyysoikeudenkäynnin, joka oli vastoin koko Suomen perustuslakia, että ruvetaan jälkikäteen tekemään säännöksiä, jotka tekee rikolliseksi toiminnan, joka on jo tapahtunut ja niin edespäin. Hienoja ihmisiä, jotka taistelivat ja tekivät hurjan hienoa työtä meidän isänmaan puolesta, niin he saivat vankilatuomioita ja heitä pilkattiin ja häväistiin. Ja toisen maailmansodan jälkeen meillä siis nämä kunnon kotikommunistit saivat valtaa niin Ylessä, jossa tuli siis tämä Reporadio ja muu, ja sitten myöskin saivat valtaa ihan kaikkialla, suojelupoliisissa, ammattiyhdistyksessä tietysti. Voi sanoa, että siis me olemme eläneet semmoisen niin kuin peitetyn kommunisti- ja vasemmistovallan alla hyvin pitkään. Eli menihän siinä hyvin kauan ennen kuin edes joku oikeistolaisena pidetty puolue, niin kuin kokoomus aikanaan sitten pääsi sinne hallitukseen, ja siinäkin tehtiin monenlaista kauppaa ja juttua, ja näistä varmasti olette osittain kuulleetkin. Mutta musta tuntuu, että tätä tilannetta kuvaa sitten kuitenkin aika hyvin, jos ajatellaan, että minkälaista kauppaa silloin tehtiin ja mikä oli se asema. Kekkonenhan oli hyvin keskeinen vaikuttaja, ja Kekkosestahan on monenlaisia juttuja tehty. Yksi on se, että kun Suomea ahdistettiin ja painostettiin, niin sitten Kari piirsi piirroksen, jossa toimittaja hyvin huolestuneena edettiin vaaran vuosia, niin kysyi sitten Kekkoselta, että milloinkas Kekkonen on ajatellut siis siirtyä niin kuin pois Tamminiemestä, eli tarkoitti eläkkeelle, niin Kekkonenhan sanoi siihen sitten, että mitä minä vanha mies kotoni lähtisi, eikä hän muuten koskaan lähtenyt, että Kari ei varmaan tätä tiedä. Toinen asia oli sitten, että toinen toimittaja sitten kysyi huolestuneena, että onko se mahdollista, että Suomi liitetään Neuvostoliittoon niin kuin piankin, että miten on Kekkosen näkemys. Niin Kekkonen sitten sanoi, että no,
kuulkaahan, että mä oon jo aika vanha mies, että kyllä mulle tää Suomen hallitseminen riittää, että en mä nyt ihan koko Neuvostoliittoa halua hallita, että ei nyt vielä ainakaan liitetä. Eli tämmösiä vitsejä sitten Kekkosen aikana oli. Mutta niissä oli oma peränsä. Kekkonen oli semmoinen jääräpää ja hän kuitenkin tuli toimeen näiden kommunistien kanssa ja Venäjän johdon kanssa. Ja siitä on tietysti monenlaista mieltä ja tutkittavaa, missä Kekkonen oli sitten, oliko hänen roolinsa, oliko se häikäilemättömätä itsekkyyttä, jossa hän junaili noottikriisit ja muut, vai oliko se jotakin siltä väliltä. Joka tapauksessa Kekkonen oli voimakas persona, joka halusi ehdottomasti pitää kiinni omasta vallastaan ja ainakin noin yleisesti kai ajatellaan, että siinä kuitenkin hän teki hyvää työtä myös Suomen puolesta. Mutta mikä oli tämä järjestelmä, missä hän toimi? Eli nämä kirjeet, mitä hän lähetti, nämä paimenkirjeet, niin ajatelkaa, ne saattoi tuhota jonkun ihmisen uran. Yksi kirje vaan ja muuttaa kaiken. Ja varmasti oikeuslaitoksessakin otettiin huomioon, jos hänellä oli joku kanta, ja koska hän oli kaikki hänen ystäviänsä, nämä kaikki johtajat ja isommat. Eli meillä varmaan on niin kuin jäljellä sieltä Kekkosen ajasta tämmöinen pienen piirin asioiden hoito. Eikä se varmaan ole siitä miksikään muuttunut. Se pieni piiri, henkilönimet voi muuttua, mutta se periaate on varmasti edelleenkin ihan sama. Ja sen takia meidän pitäisi olla niin kuin valppaana, minkälaista toimintaa me sallitaan ja minkälaista toimintaa me tuetaan. Koska loppujen lopuksi meillä on vastuu myöskin ihmisinä ja kansalaisina, minkälainen kansakunnan johto meillä on. Jos ei muuta, niin meillä pitäisi olla oikeus puhua näistä asioista. Puhua siitä, että vallan väärikäyttö, se on semmoinen maailman vanhin ilmiö. Eikä oikeastaan koskaan vielä havaittu missään vallan käyttöä niin, etteikö siihen jonkinlaista väärinkäyttöäkin sisältyisi. Ja se pahin asia on, jos me rupeamme näitä vallassa olijoita ikään kuin palvomaan tai ylistämään ja emme enää näe heidän niin kuin puutteitaan ollenkaan. Siis se terve asiahan on se, että jos sä esimerkiksi arvostat jotain henkilöä, niin jos sä oot terveellä tavalla, niin sä näet hänen puutteet, hyvät ja huonot puolet. Ja omalta osaltaskin yrität, jos sulla on ystävä, joka on tämmönen, niin vaikuttaa, että ne vahvuudet, jotka on hyviä puolia, ne vahvistuisi ja ne heikkoudet, ne ikään kuin saataisiin tehtyä niistä niin sanotusti muutosta, parannusta. Paradigma shift, niin kuin sanotaan hienosti. Ajattelutavan täydellistä muuttamista. Se ei ole helppoa ja ihminen luonnostaan ei niin tee, jollei siinä ole jotakin painetta. Sen takia tämä valtakoneisto, eliitti, se tarvitsee painetta, se tarvitsee julkisuuden painetta. Ja tässä tilanteessa, missä tämä lehdistö on keskittynyt hyvin pieneen porukan käsiin ja media ei olekaan enää mikään vallan vahtikoira, vaan vallan sylikoira, joka tekee yhdessä vallan kanssa tämmöistä yhteistyötä. Niin kuin Lauri Nurmi tosiaan myönsi, että hänkin tekee näiden poliitikkojen kanssa läheistä yhteistyötä. Hän on niiden kanssa koko ajan tekemisissä. Mennään kaikenlaisiin yhteisiin asioihin, koska sitten sitä saadaan niitä juttuja. Mutta hän kertoi siitä, että monet toimittajat, hän yrittää nyt kuitenkin jonkinlaisen eron pitää sillä ystävyydellä sen poliitikon kanssa ja sitten niillä jutuilla. Niin hän sanoo siis selvästi, että monet toimittajat eivät näin tee, vaan ne ajautuu läheiseen yhteistyön poliitikon kanssa ja ne tekee yhdessä niitä juttuja ikään kuin vaalimainoksia. Ja mä mietin sitä, kun Lauri Nurmi sanoi, että
hän kuitenkin on pyrkinyt välttämään, että hän ei tämmöiseen syyllisty. Niin mä en kyllä nyt muista Lauri Nurmen kirjoittaneen yhdestäkään poliitikosta kovin negatiivisen sävyyn. Ehkä en nyt sitten muista kaikkia hänen kirjoituksiaan. Mutta siis tämä on se vaara-asia, ja kysymys siitä, että kritisoidaan poliitikkoja kritiikin tähden, vaan nimenomaan painostetaan sitä, että poliitikot ne ei pysy niin kuin ruodussa, jos ei niillä ole se pelko, että jos he tekee väärin, he paljastuvat. Mutta miten tämmöinen lehdistö, joka on kaveria poliitikon kanssa tai media, niin miten se voi paljastaa? Eihän se voi paljastaa mitenkään. Koska jo ensinnäkin, jos se paljastaa jotakin, niin ei kukaan poliitikko enää koskaan tämmöiselle toimittajalle anna yhtään mitään haastatteluja eikä tietoja, vaan häntä niin kuin rutto olisi hänessä, häntä vältetään. Kyllä tämä nyt jokainen tajuaa. Kyllä poliitikot on sen verran taitavia tässä hommassa. Ja nyt kun se on mennyt vielä niin, että siellä PR-toimistot, konsulttitoimistot tekee ja luo koko imagoa ja kuvaa. Ja tällä tavalla yritetään niin kuin saada yksi ainut tavoite saada enemmän ääniä. Ja silloin asiakysymykset jää monesti aivan sivuseikaksi ja kaikki muu tämmöinen hömppä tulee tärkeämmäksi. Ja silloin ei varmaan meidänkään maan asiat ole hyvässä hoidossa. Meillä on vakavia kysymyksiä, kaikkia EU:hun liittyviä. Meillä on tulevaisuuden ongelmia, kaiken maailman, joita pitäisi ratkaista. Ja nyt tuntuu, että jos te kuuntelette, mitä nyt siellä hallituksessakin sanotaan, niin yritetään kaikki ongelmat siirtää seuraavan hallituksen ratkaistavaksi. Eli yhtään semmoista hankalaa kysymystä tämä hallitus ei halua ottaa itselleen, vaan se siirtää sitten seuraavan hallituksen ratkaistavaksi. Saa nähdä, siirtääkö se seuraavakin hallitus taas seuraavan, että kuka sitten niitä ongelmia oikeasti ratkaisee. Mutta se on selvää, että pyritään siihen, että kukaan ei ärsyyntys, ja niitä ääniä tulisi sitten mahdollisimman paljon. Mutta sehän ei ole todellista asioiden hoitamista. Jos asioita hoidetaan, joutuu tekemään päätöksiä, jotka kaikki eivät olekaan kaikkien mieleen. Se karkin jakaminen, niin se loppuu jossakin vaiheessa. Karkitkin loppuu. Eli paljon järkevämpää olisi vastuullisesti tehdä politiikkaa. Ottaa huomioon ja keskittyä siihen vastuulliseen politiikkaan ja jättää nämä hömpät sitten ihan muille. Eihän ne, miten ne kuuluu poliitikolle? Miten poliitikolle kuuluu joku pukeutuminen, esiintyminen muotilehdissä ja kaikissa? Voihan niitä tehdä, mutta eihän ne pitäisi olla mitenkään poliitikkoa pätevöittävä tai joku sellainen, mikä olisi poliitikon tehtävä. Mutta sillä laillahan se Yhdysvalloistahan se tulee, että siellä poliitikko voi olla filmitähti tai mitä tahansa, minkä alueen tahansa tämmöinen julkisuuden henkilö. Eli kysymys onkin enemmänkin julkisuudesta. Ja monesti siis Yhdysvalloissa se on ihan sama, onko se myönteistä tai kielteistä. Pääasiat on julkisuutta, niin ihmiset tietää ja se mahdollistaa, että he sitten voivat myöskin äänestää. Suomessa nyt on tullut tämmöinen lehdistö ja median kautta tämmöinen, että pyritään niin kuin varjelemaan näitä poliitikkoja aina ennen vaaleja niin, että valitaan ne puolueet ja ne henkilöt, jotka ei sovi tähän kauniiseen kuvaan, jotka ovat niin kuin häirikköjä niiden tavoitteiden, mikä on mediankin tavoite ja näiden tiettyjen johtavien poliitikkojen, niin heistä sitten tulee näitä parjausjuttuja, on ne totta tai ei, on ne oikein tai väärin, se ei ole oleellista. Kysymyshän on vaan siitä, että näitä juttuja löytyisi varmaan joka poliitikosta. Siis aivan kauheita juttuja, kun mentäisiin sinne kulissien taakse, mitä he ovat puhuneet, mitä he ovat tehneet, mitä he ovat kähmineet. Kyllä siellä joka poliitikolla löytyy ihan mielenkiintoisia, ainakin johtavilla poliitikoilla, mitä kaikkea siellä on tehty. Mutta näitä ei tongita. Ainakaan ennen vaaleja. Jos jotakin tongitaan, niin se tongitaan sellaisessa tilanteessa, että se unohtuu sitten ennen vaaleja. Ja
tämmöinen se on tämä poliittisten toimittajien, median ja poliitikkojen suhde. Kysymys on siis siitä, että meitä tavallisia ihmisiä pidetään ikään kuin vaalikarjana, eikä meille anneta niin kuin todellista arvoa tämmöisessä järjestelmässä, eikä meillä kerrota sitten totuutta. Ajatelkaa, että tosiaan tämmöinen sosiaalidemokraatti Kalle Lehmus, niin hänetkin mustamaalattiin ja tuhottiin sen takia, että ilmeisesti tämän Neuvostoliiton KGB:kin painosti, mutta myöskin varmaan sen takia, että hän tiesi liikaa. Hän tiesi näiden eliittien jutuista. Nyt hän on paljastunut esimerkiksi sellainen, joka hänen pojanpoikansa tulee julkaisemaan muistiinpanoja. Eli saksalainen kustantaja tilasi Suomesta tämmöisen ikään kuin, että Suomi on Saksan rinnalla, kirjan semmoisen, vaikka sitten tilannehan meni siihen, että kun kenraalikunta ja Suomen johto näki, että Saksa ei pärjää, niin sitten sitä kirjan julkaisemisesta luovuttiin, mutta kirjoituksista ainakin yli puolet on nyt löytynyt. Ja kyllähän ne paljastaa juuri sitä, miten NS senkin aikainen eliitti pyrki kuitenkin Saksasta hakemaan hyväksyntää. Eli se on aika järkyttävää, että siellä on tämmöisiä, sanotaanko, juutalaisvastaisia lausuntoja ja muita. No, se aikanaan, kun se kirja syksyllä ilmestyy, niin sitä voitte itsekin lukea. Mutta tämä vaan osoittaa sen, että ihmiset, jotka ovat, siellä oli korkeitakin kenraaleja ja tärkeissä paikassa olevia ihmisiä, niin heidän niin kuin tämä selkärankansa on aika lailla heikko sitten, kun tulee tämmöinen, sanotaanko, semmoinen etu ajettavaksi. Tietysti Suomella nyt oli etu ajettavana tarvittaessa, että me saatiin Saksasta niitä asioita, mitä me sieltä välttämättä tarvittiin. Panssarin torjunta-aseita ja lentokoneita ja muuta. Mutta kuitenkin, jos ajatellaan näitä tällaisia, jossa ihminen otetaan niin kuin tikun nokkaan sen takia, että on joku muu syy. Ei se, jos se ihminen on vaan siinä välikappale ja hänet ollaan valmiit sitten tuhoamaan. Kuinkahan paljon tämmöistäkin on Suomen historiassa itse asiassa tapahtunut? Ja kuinka paljon ennen kaikkea on peitelty? Kuinka monta juttua siellä eliitissä on tapahtunut näinäkin vuosina, jotka jos ne olisi tullut julkisuuteen, niin ne olisi olleet ne vastuulliset vankilassa, ainakin normaalin järjestelmän mukaan. Esimerkiksi puhutaan nyt tästä suomettumisesta. Niin EU:ssakin on todettu, että Paavo Lipposen ja Esko Ahon toiminta on ollut lähes rikollista. Joka tapauksessa se on tuomittu selvästi. Ja koko tämä suomettuminen, mitä se kaikkinensa piti sisällään, kuinka, mitkä oli Tarja Haloset, Erkki Tuomiot, kaikki nämä, niin niitähän ei tätä Tiitisen listaa tosiaan vieläkään julkaistu. Ja herää se kysymys, että olisiko meidän oikeus maanpetokseen, sitähän tavallaan voisi katsoa, että olisi kysymys siinä Tiitisen listassa. Niin, mutta se, että meillä kansakuntana valmiit edes sitä julkaisemaan tai vaatimaan sen julkaistua, niin kyllähän meidät on täytynyt aivopestä aika lailla ja poliitikot, kyllähän siis jotain on vialla, ettei tätä Tiitisen listaakaan voida julkaista. Ja olisihan ne, niin kuin Alpo Rusi sanoi, että se olisi sikäli hyödyllistä, että nyt kun vielä ne henkilöt on elossa, niin voitaisiin niin kuin vakavasti keskustella sitä, miksi he tekivät. Että me saataisiin historiassa selville, miksi nämä henkilöt toimivat Stasin ja Venäjän vakoolijana Suomessa. Ja missä määrin ja niin poispäin. Mutta meillä ei ole, ajatelkaa, meidän media ei pane ketään vastuuseen. Ei ole mitään isoja juttuja, että ketkä on ollut Tiitisen listassa tai MOT-ohjelma teet tutkimusta siitä. Ja täytyisihän olemassa joku taho, joka voisi painostaa, että se Tiitisen lista olisi pakko julkaista.
Ja sen takia kyllähän tässä semmoinen korruption maku on. Ja sen maku, että kaikki eivät ole samassa asemassa lain edessä. Eli ne, jotka on johtavissa asemissa, niin kyllä semmoinen ajatus tulee, että heillä on tämmöinen erityinen suojelu. Ei meillä ole poliitikot hyvin harvoin joutuneet yhtään mihinkään vastuuseen. Monet poliitikot ovat tehneet sellaisia asioita, jos niitä tekisi joku muu kuin kansanedustaja tai poliitikko, niin niistä saattaisi joutua jopa vankilaan istumaan. Joka tapauksessa tuomioita tulisi. Ja nyt se, että kansanedustajien ja eliitinhän pitäisi olla esimerkki, hyvä esimerkki ja esimerkillisiä ihmisiä. Ja tämä mun mielestä nyt on se ongelma. Että jos siellä tapahtuu kähvimistä, hyvä veli, hyvä sisarjärjestelmä, niin mistä ne on oikein esimerkillisiä, sitten tulee mieleen korruptiosta. Ja jos me emme saa sitä korkeammalta taholta tätä korruptia kitkettyä, poliittisia virkanimityksiä ja kaikkea, niin miten me saisimme sitä mitenkään suomalaisesta yhteiskunnasta pois? Ja se on vastoin kaikkea niin sosiaalidemokraattisia, vasemmistolaisia, oikeistolaisia, keskustalaisia, mitä tahansa periaatteita, että ihmiset ovat eriarvoisia lain edessä. Ja että sallitaan tämmöistä kähmimistä. Mutta se on aina se, että sitten oman puolueen sisällä sitä sallitaan, muiden ei niin sallittaskaan. Mutta niin mä olen ymmärtänyt, että se, että puolueidenkin kesken on tavallaan semmoisia korrektisuussääntöjä, että ei mielellään lähdetä paljastamaan tai käsittelemään sellaisia asioita, jotka sitten voisi mennä monenkin puolueen tontille. Tämmöisiä me olemme käyneet läpi ja se on kyllä kummaa. Muistatteko kaikki ne sotkut, mitä siellä politiikassa on tapahtunut, niin hyvin harva niistä on poliitikoista koskaan joutunut mihinkään vastuuseen. Joku henkilö siellä on jotakin voinut saada, joka ei ole niin kuin mitenkään erikoisen merkittävä siinä organisaatiossa. Mutta nämä merkittävät, tärkeimmät, he ovat vaan porskuttaneet virkauralla eteenpäin. Niin kuin muistatte sen nuorisosäätiön jutun, niin Matti Vanhanenkin oli siinä mukaan. Nyt hän on eduskunnan puhemies. Ja Mattihan osaa esiintyä ihan hienosti ja näin poispäin, mutta olisiko, jos siinä olisi ollut Matti Vanhasen paikalla joku muu, niin olisiko jopa tullut Linna Tuomio näistä nuorisojärjestöjutuista. Minä en ota siihen kantaa, koska en minä tiedä, eikä kun en ole mikään oikeus oppinut, enkä sillä lailla. Mutta joka tapauksessa kyllä näitä pistää miettimään, ystävät hyvät. Tämän koko, onko oikeus ja kohtuus se, miten oikeusjärjestelmämme toimii.